Talvikelien myötä ajoharjoitteluradoille on ruuhkaa. Autokouluihin on tullut syksyllä entistä enemmän asiakkaita, sillä ajo-opetus muuttuu ja kallistuu tammikuussa. Osin tästä syystä liukkaan kelin radoille on nyt jopa kuukauden jonot ja kaikki halukkaat eivät edes saa aikoja. Ajo-opetukseen sisältyy liukasradalla harjoittelua niin ykkös- kuin kakkosvaiheessakin. Suomessa ajoharjoitteluratoja on vajaat 40, Hämeessä ratoja on vain Nokialla, Lahdessa ja Riihimäellä. Tammikuun 19. päivä voimaan tuleva ajokorttiuudistus muuttaa ajo-opetuksen kolmivaiheiseksi. Kalliimmaksi muuttuva autokoulu on vilkastuttanut ajo-opetukseen tuloa ja näkyy ruuhkana liukasradoilla. Nyt on tosi ruuhkaista, että on vaikea saada aikoja, että välillä joutuu odottaa pitkäänkin, että sopiva vuoro löytyy. Mitä teette siinä tilanteessa? Siinä ei hirveästi ole tehtävissä. Kaikki radat on samassa tilanteessa, niin se vaatii vain nyt kärsivällisyyttä sekä asiakkailta että meiltä. Ratahenkilökunnan kanssa, kun ollaan puhuttu, niin tosi kaukaa tulee puhuja ja kyselyitä, koska pääsisikö. Huomattavasti vilkkaampaa kuin esimerkiksi viime syksy. Että koko tämä oikeasti alkuvuodesta ja nyt tuppautuu tähän loppukuukausille, niin me ollaan ihan täystyöllistetty. Mikä sen aiheuttaa, että nyt on ruuhkaisempaa? No varmaan toi vuoden alusta tuleva ajokorttiuudistus. Liukasrataharjoittelun ensisijainen tavoite on avata uuden kuljettajan silmiä. Mä nyt ainakin toivoisin, että se hyöty olisi siinä, että ymmärtäisi, mitä sen nopeus tai vauhti vaikuttaa. Että vauhtia pois ja turvavälit. Miltä siihen kokemuksena tuntui tuolla radalla ajaa? Eikä vähän jännitti, mutta kyllä se siitä. Minkälaiset on päällimmäiset vaikutelmat siitä, että mitä esimerkiksi vauhti vaikuttaa siihen, miten auto lähtee luistamaan? Kyllä se vaikuttaa aika paljonkin, että kyllä täällä niinku huomaa sen eron. Minkälainen vauhtiveikko olet ratissa? Kyllä mä pyrin olemaan ihan järkevää. Turvallisuus ennen kaikkea. Kyllä.